Satat mut kiinni nyt. Ja sä oot käynyt jo varikolla. Sanoinko mitään? Moi. Moro! Terve! Freik-testi tehdä tässä sun. Tässä mä olen. No niin, ja mä kans. Hei kaikki kultamussukat. Tulkaa katsomaan formulan kanssa. Multa kussukat. Jaa. Kyllä. Kaikki. Ja näette. Sen sellaiset. Kyllä. Aloitammeko heti kehittämällä autoa? Laitamme vaikka tuonne aerodynamiikkaa. Tai sinä pystyt laittamaan, minä en pysty laittamaan. Niin, pitääkö mun laittaa se tuota... Kehittymään. Mistä? Ja RD. Oliko se RD tuolta noin? Onko meillä, onko meillä sinne varaa? On. Aina oliko meillä varaa. 1250. Laita ainakin siihen. Joo, ja sitten on 750 rahaa jäljellä. Eikö me saadakaan mihinkään muuhun? Eikö saadaan mihinkään? Moottori. Moottori. Lisävoima. Saadaanko me männät? Jumalauta, männät. Me saadaan män. No niin. Mietti moottori, vaan mäntiä, niin toimii paljon paremmin. Niin, niin on se ilman mäntiä ajaa, niin se on aika... Kyllä. Aika tuota niin, tympeä juttu. Ja 100 000 miehiä. Kyllä, vielä. Vielä. Tämän kisan jälkeen 5 000 miehiä. Joo. Ei muuta. Kun ostat ilta 9 jälkeen, niin saat puoleen hintaa vielä siitäkin. Niin, kyllä. Me saadaan justiin ennen kilpailua. Tai justiin kilpailuun Inne. Saadaan männät ja tota niin, siitä. Perhana. Ai vittu, nyt käydään katsoa, minkämoinen pirssi meille tekee tulo. Sä otit sitä alfa. No eikö se ollut puhe niin? Eikö se mersoammin piti ottaa? Ei saatana. Ja alusta. Eikä me nyt ruveta heti millään ylivoimaisella ajamaan. No ei. Kun me näilläkään pärjätä, niin... Niin, sitä minäkin, kun ei näilläkään pärjätä, niin mitä helvettiä me nyt mitään ylivoimasta autoa otetaan. No, mitä viestiä me saan? Hitto, tää käyttöliittymä on perkelee. Tää käyttöliittymä on oikeastaan ihan saatanan paska. Katsotaan se, kun siinä on se, justiin se mahdollisuus, että pystyy kehittämään. Joo, jos kehittämään, niin, jos siinä on jotakin järkevää, niin vedetään nyt muutama kierros. Ja katsotaan, no. Mutta mennään suoraan siihen kolmanteen harjoitukseen, ettei lähdetä menemään ensimmäisestä harjoituksesta. Oleeko se jokaisessa mahdollisuus ne kehitysjutut tehdä? No kun mä en tiedä. Vai ajetaanko eka ja siitä päätään suoraan aika-ajoon, niin on paha. Niin kato, kun se, mä en tiedä missä kohtaa se pitäisi niin kuin näkyä. Täällä on race strategy. Täällä on ilmeisesti noi, onko noi niitä niin kuin race strategy, fuel management ja track. Hei, mut mä voin ajaa ton track alle, mutta mä sanon nuilla kylmillä kovilla renkailla. Niin otat sä vaikka ton kummas sä haluut ottaa. Niin ja sä ajat ton race strategin. Eikö track acclimation? Track acclimation. Complete to 5 laps of the circuit the normal race pace. At the normal race pace, ideal fuel load and pit stop strategy can be calculated. Elikkä siis, onko tää vain niinku, että mä ajan 5 kierrosta? Onks tää niinku varma. Se? No mä ajan sitten ton race strategin. Mä tajan ota itse ton fuel manikutin. Joo. Aine saa tästä niinku ajettua. Okei. Drive out. Green right now, so take a few laps to get the tires up to temperature. No, try and feel your way around. Nyt toimii. No niin, nyt ei nyvi. Oho. Vähän meinas ottaa sinne ja lähteä perä irti, mutta ei paha. Tästä vielä selvitään. Oh, ikinä ei oo semmoista käännettä tos lähtee. Ei oo. Ne on eri miehiä ne. Ne on, ne on driftingin miehiä. No niitä just te. Ui jumalauta, tää ei muuten pysähdy. Ei, mutta siis pysähdy, ei yhtään mihinkään. Pysähtyy erittäin huonosti. Tää on ruumpujarrut vielä alfassa.
tää nyt Jarjokin kehittää jotain. Täällä on Reto Kivinen Jarjo. Kyllä. Ja vittu pyörähtää. Eikö se Mersus on ne Reto Kiviset? Eikö ihan luonnostaan. Eikö ne oo? Ajat sillä eikö sitä ollut tää tuota niin tää tarkoitus tällä praktisella, että ajetaan semmonen normaali viiden kierroksen. Kyllä. Mitä? Systeemi, niin mä vedän täällä ympäri. Kyllä. Ei kun aamulla pitää pysyä tuossa tietyssä välijutussa. Aha. No niin, nyt se vasta alkas se. Mulla pitää näköjään kikkala kaasun kanssa. Ei saa jättää osia. Mä päästän niin saatana lujaa, kun mä vain tohon. Olikohan se tämä saatanan aerodynamiikka vai ne männät, mitkä vei tästä autosta aivan täysin tuota niin jarru? Kyllä. Nyt on niin paljon tehua saatana uudella männillä ja... Eikä tänne otti jarrun männistä ne männät niihin moottoriin. Vittu muuten se on se. Kyllä. Näin ja... minä ainakin sit tehdä. Niin. Tuosta pitää vissiin pikkuusen nostaa kaasu. Järkyttävä yrittää ajaa näillä keskikovilla renkahilla. Sano, boostit sain jo. Tai jopa kolme kierrosta tulee. Töröitä. Mutta näitä ehkä viksu tehdä, niin suohan vähän kehittyä. Niin! Kehittyisiköhän tällä kuskikin? Ei. Niin, sitä mäkin vähän luulen. Perään tapus. En tiedä, mikä tässä on idea, että vittu, että tietyssä ei tää pysää ja puskoa. Menee pitkäksi mutka. On ihan siis hirveä aio tää auto. Ei saa sellaista niinku... sellaista sopivaa ja vittu vaihteetakin pitäis keritä lipata ja... Tää ratti on pirun hyvä kyllä, pakko kehua. Niin se formularatti. Kyllä. Oliko se vanhemman mallinen, et se ei oo se uusi? Ei oo, mä en tiedä saa niitä uusia ees vielä oikein, kun ne on melkein heti koko ajan loppuun. Kun mä silloin mietin, että ostaako minä sen, vai modaako minä tän vanhan, tai ostaako tän vanhan ja... Sitä ei ollut mitään tietoa paljon se maksaa ja... Eikö se oo aivan törkeen kallis? Eikö se ollut joku... 400? Jos mä tästä maksan 100 sen ja... Sitten nää modaakset maksan 70. Joo. On vielä ero. Ui. Eikö pysäy? Pysähtyy. No mä en oikein tiedä mitkä rumpujarrut näissä on. Tää on viimeinen kierros, sen jälkeen mulla on tehty tommo luo. Ai sulla on tehty? Sen jälkeen ehkä. Vittu kun näihin ei oo niinku mitään luottamista näihin mediumirenkaisiin. Ei. Kato pitää kisaa aloittaa mediumille, eikä vähän ekalla kierroksella varikolla, niin saa heti punaasti. Ne punaiset kyllä ei kestä kovin pitkään, vaikka ne lupaa 20 kierrosta. Joo, ei ne 20 kierrosta kestä.
niinku 7-8. Hyvin sitä luokkaa. Sen jälkeen ne rupeaa olemaan tosi liukkaat. Oo, puskee. Tossa huomaa, että on yksi viimeisiä mutkia, mikä veitää oikealle. Mäkin jollain 6-7 vaihtin ja siinä huomaa. Oliko siinä? Kyllä. No niin. Great lap. You've nailed what we asked for. Keep it up. Ajat on vain parantunut. Kyllä. Vieläkö sais loppuun asti parannettua, niin olis perkeleen kova. Kyllä. Kohta me ollaan valmiita aika ajoin. Joo, mulla on vielä pari kierrosta tätä. Joo. Tätä harjoitusta jäljellä. Niin oli. Mitä sinä pitääkin tehdä? Ajaa normaalisti. Okei. Okay. Eli ei pyörähellä tai mitään? Niin, ei. Okei. Okay. 5 kierrosta. Tai en minä tiedä siis, niin en mä varmaan ole. Onko se nyt ihan niin, mutta mä uskoisin, että se on niin. Kyllä se sanoo. Mulla on ainakin selkeästi eli semmonen polttani juttu, mikä välissä piti pysytellä. Niin. Box this lap. Saatana, kun menee tuo välillä tuo mutkahan menemisen ajoitus menee vituiksi, niin sitten se menee niin, joutuu hirastamaan niin saatanasti. Niin kuin tuoskin, että ihan perseellä. Okay, super job so far. We're getting great data. Stay focused. No ne, vimppa kierros. Nyt vedetään se. Mä jään sitten varikolle ottamaan miettimään. Saarakin. Seuraavaa siirtoa. Kyllä. Mitenkä ajaa kovasti. Pystyisikö näitä tekemään enemmän olevina? Joo, näköjään. Sitten kun sä yrität oikein viimeisen kierroksen vääntää oikein vitulujaan, niin sit se menee sellaiseksi tiedäkö yliyrittämiseksi ja joka mutka vähän pitkäksi. Ootko muuten huomannut tuota DRS:ää, niin jos näpäytät sitä pikkusenkin ennemmin. Joo. Ennen kuin se alue tulee, niin se joudut näpäyttää sitä satana 2 tai 3 kertaa sitä nappulaa ennen kuin se ottaa siellä alueella. Ei oo, kato ku tarkka sormi. Niin justi. Ai perä, jatkaa ajanut sekunnin nopeen. Ai. Program complete and a job well done. No niin. Some excellent data with that run. So come on back to the garage and I can talk you through the numbers. Se olisi siinä. Pitää vissiin ajaa vielä varikolla. Joo. Mä käyn paskalla tässä välissä. Joo, tää kestää niin saatanan kauan tämä yksi kierros, jotta kerkiä käydä aivan hyvin paskalla. Okay, you need to come in before you run out of fuel. Pit within 2 laps. Jumalauta, rupeaa olemaan kyllä jarrutukset menemään niin pitkiksi, jotta niin. Huomaa, että rupeaa olemaan nämäkin renkaat jo vähän sellaiset. Tai kyllä näillä nyt vielä ajaa, mutta box this lap, please, box this lap. When driving with the pit assist disabled, you'll need to be mindful of your speed when entering the pit lane.
If you hit the limiter line too fast, you'll pick up a penalty. Watch the on-screen prompts that show your target speed and distance to the limiter line. No niin. Lähdetäänkö me sitten, olisiko se aika jo seuraava? Oho, no niin, he kylläpä helpotti. Se kävi oikeesti paskalla. Piti tiputanssia mennä. Joko me jatketaan aika-ajoihin? Niin mä justiin sit ensinkin tässä sanoa, että lähdetäänkö me aika-ajoihin seuraavaksi. Kyllä me lähdetään. Suoraan, että mun mielestä meni aika sillai, mun mielestä meni aika hyvin. Kyllä. Sillai. Ai siis tota niin, niin meidän pitäisi niinku molempien ajan nämä kaikki kolme. Ei kai. Jos me haluttais, koska mulla ei ole tää track aklimation, minkä sä teit, niin se ei ole mulla suoritettuna. Ai niin se ei tuu silleen, mutta eikö se kehityspiste tuu sitten tiimille kuitenkin? Niin eikö ne tuu tiimille, en minä vittu tiedä. No niitä minä vähän haluan. Joo, no niin. Ei mitään, mutta Retire from Session. Ja. Kyllä, minä olen jo tehnyt se. Mitenkä meidän kävi? En tiedä. Oho. Mikä meillä on vaikeasta se? Nyt kuule, en tiedä. Katsotaanhan tää kilpailun jälkeen. Mutta nää on, tää oli praktisen ykkönen, kato. No se on kyllä totta. Ei, siellä ei välttämättä kaikki edes ajanut vielä. Täysiä. Jos nekin teki noita kaiken näköisiä ihme pumppauksia. Millä sen kahilla meidän kannattaa aika joihin lähteä? No pehmeillä. Niin. Ehkä se nyt kuitenkin sillä lailla lähdetään. Tuota. Mikä nappula on 8? Pysy. Tuota. Tässä pitäisi mennä jotain kehittymään. Mä saan kata alennusta kannesta. 8%. Siis saaksä laitettua tai kehittymään? No ei, kun se pitää sinällään laitettua. Ennen sä oot johtaja. Niin siis, mutta mistä mä sen saan laitettua? Tuolta. Tästä. Sillä on vaihelaatikko. Kansi olisi 8% alessa. Mulla on unlocked kuule. Mä saan valittua sitä kannen. Eikö nyt mä saan valittua kannen, mutta onko meillä rahaa siihen? Oi justi. Justihin olisi rahaa. Eikö me sillä lähet? Joo, laitetaan se. Mehän tarvitaan kansi. Ensimmäisenä tarvitaan Männille kansi. Kyllä. Eipä se paine karkaamaan. Ei. Mä nyt vähän kiinnostaa toi vaikeustaso. Mikä toi vaikeustaso on? Koska kukaan ei sitä säätänyt. Se on joku aloittelijasta seuraava. Oh. Huonompahan suuntaan. No niin, ei muuta kuin qualificationiin. Oh. Suotaisikohan me pitää sitten katsoa tämän kisan jälkeen, millekin sen näet, ehkä vähän muuttaa. Niin, ehkä. Ehkä. Toivottavasti se pystyy kesken, kyllä sitä ainakin ennemmin on pystynyt kesken kautta muuttamaan. Oh. Kato, tittididii. Ai jätkä sä paremmat nuo kehityspisteet. Ai sainko? Sait. Mä sain vaan 100, sä sait 200. No mistä vitosta mä 200 sain? No kun sä teit vähän paremmin se tehtävän kuin minä. Ai. Niin no ajohan mä sekuntia paremmalla ajankin kuin sinä. Niin. Niin. Vittu. Ja nyt sitten kun tulo kisaa ja aika jo, että aika jo vielä menee jotenkin, ja sitten kun tulo kisa, niin kai pyörähdellähän saatana. Ja viimeisen. Et pysty törmäilyt, että hajoaa, että kai se sen on. Hyvä. On. Session info. Vittu, kun tää on niin hirveetä. Tää on, joo, softit. Softilla mennään. Kyllä. Joo, ei mitään muuta kuin. Lähetäkö radalle? Radalle.
go the track. All set. Everyone clear? Car to track. Elästen kykin minun ees. En kykin. Kyllä mä päästän menemään. Okei. Okay. Totta. Ranteet notkeiksi. Oh, minä lähdin nyt. Ja minä sun perähän. Jotta mees sitten saatan. No, yritän. Joku kuikan nahka mennä tässä minun eessä. Melkein tuli jo vittu perä. Hiastelin kiitos. Sä vedit jo peresistä ohitta. Onko se jotain hiastelia siinä? Anna tulla vaan ohi. Joo, mä yritän tuu. Eikö sukellat vasista aikaa? Kyllä kannatti laittaa männät näin vehkeissä. Ehdottomasti. Ja niinku heti huomaa, jotta vittu kun nyt vain uskaltaa luottaa näihin renkaisiin. Nää pitää sit ihan törkeesti. Vähän meinaa kyllä mennä nyt leveiksi nää mutkat, mutta ei se mitään haittaa vielä. Melko vähän säätäs auto, niin... Joo, mä vähän veikkaan kanssa. Tää pitäis saada kääntymään vähän paremmin. Vähän pyörän asentoa muuttaa sen. Mä uskon, että tän sais kääntymään aika hyvin. Oi vittu, joku tuli eteen. Perkeleen. Ei tää ei pysää. Mee ohi. Sää meni hyvin. Meni pasmat sekaisin sen russelin takia. Joo. Russeli täällä kovasti yrittää mennä. Meilläkin jo meni ulkokautta tuossa mutkas ohi. Ei ollut nyt Russeli pojasta oikein vastusta. Ei. Tulipas hakattua liika pieni vaihde sisälle tuossa. Nelosella meni. Tääkö menee seiskalla? Nääkö vielä tuorella renkalla? Oi vittu! Ui jumalauta, sain pirettyä, ettei mennyt mettä. Fastest lap. Daniel Ricciardo. No. Mikä se oli? Minuutti 36. No. Ei vielä päästä. Fantastic. That was the fastest lap. Hohohoho. Ei perana. Mulla on viimeinen. Mutta ei tuolla ajalla voiteta. Ei. There's only one lap of fuel remaining. Pitäis vain... Saatana, pysy tiellä! Puske. Joku on minun paalupaikka kierroksen eessä. Vittu. Onko se minä? Tuuksä mun hanuris? Kyllä. Ihan haju etäisyyden. Kunhan nyt ei vaan kumpaakaan teettäisi pihalle. Koske. Otanko tuon imuapua sinusta? Hahahaha.
perällä kartta. 1-3-2. Hehehe. Voi vettu. Ja mul... Kiitos Imu avusta. Mulla loppuu bensiini. Niin loppuu mullakin. Ei se mitään. Vittu jos päästäisikin tilanteessa, että oltais mulle... Me luultavasti lähetään vierekkäin. No varmaan... Paljohan meillä 4-6-8 on loppusekunnit tuolla sulla. Mä en kerkeäs kattomaan. 3-8-4-8-3-4. Joo, aika tasasta. Aika tasasta. Tai itse asiassa helvetin tasasta. Oh. Ja ei oo ees hakemalla haettua tasaisuutta, vaan ihan... Ei. Molemmat vettä, mikä ei jääis. No, riittääkö tää bensiini? No ku... Mä sitä kans... nolla. Mä sitä kans mietin, että piisaako tämä. Mulla on nollassa jo mittari. Miks sä jo ton variko ohi? Mä yritin vielä hyvää kierrosaikaa, mutta... Meni käteen. Kyllä saatana, sä pääsit ekaksi. Ei vittu. Ei sitä... Ei sinne vaan voi vittu mitään. Ei. Ei vaikka kuinka yritti. Tuo viimeisen kierroksen. Mä olen ylpeä itsestä. No nyt saa olla. Keettä sitä haluat sanoa? Olet voittamaton. Joo. Vittu, olisiko tää riittänyt vielä tähänkin kierrokseen tää mun... Mitä ihmettä? Okei, nyt me joudun ajamaan vissiin varikolla. Nyt mulle tuli ilmoitus, että vajaa kierroksen verran polttoainetta. Okei, ja ainakin mulla meni tosissaan nollisen. Miten helvetin lujaa sä ajoit? Tai niinku mitenkä sä oikein ajoit? No silleen kaasupohjassa. No. Niin minäkin oon vetänyt. Oliko meillä eri määrät sitten polttoainetta? Eh, mä en aika muuttanut ollenkaan. En minäkään. No sitten. Sä tuut siinä. Joo. Kyllä ne on, vähän näyttää sille, että me ollaan ykkönen ja kakkonen. Vähän näyttää sillä. Tää nyt meni heti alakuun ihan vihkoon. Ei tän näin pitänyt mennä. Ei, tässä piti olla jotenkin haastettakin. Niin. Onko sulla ainut haaste pysyä minun perässä? Vai toisinpäin? Niin. Jos tää menee siihen, niin tiiäks, että tässä ei käy hyvin. Minä eppä te kaksi kierrosta ja me ollaan radan varressa juttelemassa mukavia. Niin. Niin mäkin epäilen. Okay. Eikö laita vaan pois ne. Settings. Odotas, hei. Rules ja simulation settings. AI difficulty. Vittu, joo. Mä en pysty sitä vaihtaa. Me ollaan easillä. 31. Ai. Joo. Joo, laita sen 60. Me emme pysty vaihtaa sitä täältä. Vai pystyykö sen vaihtaa sitten, kun on tämä isä ohi? Retire from session. En tiedä. Joo, eihän tästä nyt mitään tuo. Eihän me nyt näin haluta ajaa. Eikö se 60 pitää olla vähintään? No ei, taitaa yksi kisaaja. Joo. Pystyykö sen jälkeen? Toi... Tai sitten alusta. Tai alusta. Vai kato, pysyt sen nyt tämän jälkeen, nyt ennen kuin aloitetaan kisaa. Niin sitä mä just en meinasin, että pystyisinkään nyt. Jaa, täällä on joku haastattelu.
haistattelu. Joo, justiin tuolla lailla, kyllä. Joo, ja nuon. Minä kehyn aeroporukka, niin ne antaa mulle peukkuja. Minä en tiedä, ketä mä kehun, en mä jaksanut lukia niitä. Se vaan, missä luki aerny, joo, sitä vastataan. Joo, siitä sitä. Vastataan, vastataan. Ihan kuin meitä kiinnostaisi nuo haastat. Ihan niin kuin, ei kiinnosta yhtään. Ja tuo sama mulliturpa oli haastattelemassa erillisessä formulassa. Eikä se kiinnostanut silloinkaan. Eikö? Ei. Sillä oli rasvallinen tukkakin, ootko huomannut? Well done. That was a good qualify. Ai helvetti. Kato, pystytkö siitä muuttaa? Tutorials ja quit the mind menu on ainoat vaihtoehdot, okay, mitä pystyy tekemään. Settings, mikä on kolmonen? Mikä nappula vittu on kolmonen? Käytä näppäimistä. Niin vissiin, F2. Okei. Okay. Simulation settings. No niin, nyt. Pannaan toi 59, niin se pysyy mediumina. Jos panee 60, niin se menee hardille. Joo. Okei. Okay. Tää on hirveän hyvä, me ollaan ykkösruudussa. Muut on nyt, muille kulkee nyt vehkeet 1000 ja 100. Tähän vois aina, tänähän vois aina vaihtaa näin. Tiedätkö sä aina vetää? Kyllä. Aina kamera hetkeksi pimeäksi. Niin, niin, kyllä. Okei, sitten olisi 14 kierrosta totaalista rumpiointia. Onko sä korttipakka mukaan, niin voidaan sinne aiemmuudesta pelata sen räsypokkaa vaikka. Niin, kyllä. Olisiko tuo TV-tä tiimien kanssa pelaamaan? Jos se käy suihkuseka. Veikkaatte, kun tuo tukkakin on... F1-kuski ja F1-kuski. No kai sillekin nyt puhdas pesäkelepaa. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's starting grid. Oi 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 oi. Ota rasneesta rakeet. Race strategia. Car setupi. No toi car setupi saa nyt olla tommosen, mä sille mitään teen. Mutta se olisi niin kuin... Oho, bensiiniä muuten kannattaa ottaa pois. Sitä on muuten liikaa. 15 kierrosta bensiiniä. Eikö me 14 ole kisa? No on, mutta kannattaa vetää sitä niin kuin tiedätkö... Minä laitan 14.2. Niin, joo, justi. Sano, kun oot sitten valmis, minä painan enteriä. Minä vedän sillä 15. Mä mietin tässä nyt just, että kuinka mun kannattaa laittaa. Siis mun kannattaa varmaan toi ensimmäinen laittaa, koska... Sitten tuolla yksi... Sä pystyt muokkaamaan sitä, parat F1-stä. Sä pystyt vielä muuttamaan sitä suhetta, milloin sä tuut varikolle, milloin et. Paljonko sä laitoit? Mulla olisi niinku 5 kierrosta ja sen jälkeen 9 kierrosta... Laitanko mä 6 vai 7? 9 kierrosta mediumeilla. Oliko joku 6? 6 ja 8. 7 ja 7. 7 ja 7. Sillä mä en mene. Kestääköhän noi renkahat, mitkä siinä on alla, niin... vielä 7 kierrosta. Katsotaanko ovella paskia, niin ennen kuin aikajat loppu, niin laittoi USA-arjan renkaita. Aivan, no et sitten vittu sanonut ääneen. Me ollaan kuitenkin tässä tiimikaveria, eikä toistensa vastaan. Säätä. Voisiko pitää? Tervetuloa savolaisten kerhoon. Ei, justiin. Mä otan 6 ja 7. 6 ja 8 no. Siis. Joo. Joo, niin se katsoi aikaisemmin, niin... Joo, mennään tuolla. Pistä mennä. Sanoitko, että valmitin panna enterin, niin ei lähde. Selvä. Kyllä, ei muuta kuin sinne vaan. Mitenkä tällä lähetään sille nätisti? No kuule, mä en oikein tiedä. Vittu, tässä sattuu, ei jumalauta. Tästä on kuolema. Ei se mitään. Sitten me voidaan kuule mennä. Tässä... Nyt ensimmäis mutkas kaikki perähän. No. Niitä on paljon valkeita viivoja takana.
Bottas siellä taas törmää vielä. No, ei oo muuten eka kerta. Ei oo. Ei perre. Vitu, nää renkaat tuntuu muuten paskoilta nyt. Ei tää ikäänny. Ei meinaa kääntyä, ei. No ensi kerran muista aika jos sitä tää kikka, niin saat uudet renkaat. Joo, pitää yrittää muistaa. Sinä voin ehkä muistuttaa. Teetään kyllä puskeni. En tiedä. Vittu, pitää niihin mutkiin, minkä veti aikajous nelosella, niin pitää vetää kolmosella. Oho. Aika iso ero. Tai en mä tiedä, ehkä se vaan tuntuu nyt siltä. Jännittää sen verran. Aivan lämmin. Jännittää sen verran, kun tuolla takana tuollainen jono. Hitto, sä tuut jarrutat mutkaan, niin ärsyttää, kun on ihan hirveesti, mutta mun palaakita viivojen takana. Kyllä muuten Alfa kulkoo. Oh. Olis vituttani jollakin Mersulla tuolla töppäällä perässä. Kyllä. Ai perän seuraavalla kierroksella AGTR:ssä. No. Paljon meillä hyvää. Onko siitä DRS:stä sulle mitään hyötyä, kun sä oot ekana? Ei. Jos sä oot... Eli miten se nyt suomentaisi? Eli jos sinun edessä on auto alle sekunnin päässä, niin se on vihreillä pisteellä, eli mikä tulee niin. Nyt. Nyt sun pitäisi olla niinku sekunnin päässä, mutta ei vielä. Seuraavalla kierroksella. Sä pääset kyllä tosi hyvin karkuunilla renkahilla. No joo, näillä ei ole ajettu vielä monta kierrosta. Nyt kun se renkaat on lämmennyt, niin hirmu pitoa. Mä rupian jäämähän. No pakko, onko TRS kohta aukee, niin ei tos yhtään mitään. Hävitä sulle, hävetsä. Siinä sulle vastavaus. DRS is being enabled this lap. We can use DRS when you are within 1 second of the car ahead and in the DRS zone. Eli sun takana tuli, että se jos on olla... Muutit sitä vaikeustassoa. Muutin. Miten on nuin jäänyt? 5 sekuntia sustakin. Mä oon niin vitun paskoja. Pitää seuraavassa aikaisessa katsoa, miten pärjät, pitääkö tuas nostaa vähän pykälä. Mitähän jos laittais ihan pienimmille, mitähän hittaisi ne sillä ajaa? En tiedä, ne ei varmaan lähde liikenteeseen ollenkaan. Ne. Jos ne jää sitä räsypokkaa sitten pelaamaan tuohon. Ne jää varmaan. Niin tosissaan kartassa tuo vihreä alue piste, niin silloin pitää olla sekunnin päässä. Joo. Rengastaktiikalla ykkössijalle. Niin saatana. Rupeeko jo olemaan huono? No nää on ihan vitun huono. Sä voit nyt mennä jo varikuntaan. No en mä jaksais ihan hardeillakaan ajaa. No joo. Toisaalta. Niin no 4. kierros. Niin sun 6. kierroksella sulle mä tuun sitten heti perään. Niin, sä tuut sitten seuraavalla kierroksella perään. No. Keskittyy vaan ajamaan. Ei munaa. Niinhän sitä pitäisi keskittyä, mutta...
seconds to the next car. Push, push. Ole sinä saatanan varikkoseta hiljaa. Mitä se itkee sille? Jotta 4 sekuntia seuraavahan autohon, että anna mennä, anna mennä. Eiköhän toi varikkoseta tiedä, että se on niinku saman tiimin auto. Oh. Tai kun ruvetaan kilpaa ajamaan keskenään, niin sillä ei hyvää heille. No sitä ne vissiin haluaa. Kyllä, aktionia. Nee. Kansalle viihde. Oh. Sirkuskupia. Vaikka siis todellisuus on se, että kyllä nyt tässä varmaan enemmän toisiamme vastahan ajetaan kuin näitä muita. No joo. Tää nyt vähän lässähti, mutta seuraavaksi saisi lupaamme parantaa tapojamme olla pistesijojen toisessa päässä. Jos ei. Jää rohkeasti vaan. Niin, jos ei vasite niistä tahallisesti. Kyllä. Elikkä ruvetaan niin sanotusti perseille. Se ei ole yhtään meidän tyylistä. Ei. Missään pelissä ei ole tehty sitä. Ei. Ihan netisti killisti aina pelattu. Toisia kunnioittajia. Vittulematta ikinä kenellekään. Ja tää pyörii nyt yli 100 FPS, vaikka kaikki maksilta paitsi sateeseurat. Kivoja nää yksin pelit, tiesitkö? Haista sinä vittu. No aika yksin tässä on kyllä itekin saanut mennä, että ei. No joo, kun katso mitä eroja tullaan. Ei tässä kyllä mitään niinku kisan tynkää kyllä oikein oo. Ei. Tää meni sitten vähän vihkoon. Tää on ihan vihkos. Tiedänne, kun ne ajaa kovia kierrosaikaa. Eikö se ajanut aika hyvin? Pitäis kyllä 60 ja aiota vielä ysille. Aio. Mutta mulla tuli nyt mieleen sitten se, että jotta vaikka mä sen vaihdon, niin tuleeko se vasta voimaa seuraavassa kilpailussa? No sitten se nähdään. Push now. We're boxing this lap. Mutta se näille pitää, niin kun sitä 10 sijasta pitää ihan tapella näillä autoilla. Kyllä. Sulla on se nyt tällä kierroksella varmaan. Joo, luojan kiitos. Veikkaa, että ne mediumirenkaatkin on jo ihan hyvät. Tässä on kyllä hyvin on mallinnettu nämä renkaat, mitä se niinku muuttuu ajettavuus. Muuttuu kyllä aivan saatanalla ja näillä ei niinku tahdo enää uskaltaa päästää kyllä. Yrittää koko aika lähteä jonkinmoiseen sladiin. No, hei, oota. Kuka veti? Okay, watch your pace. We've been informed that the safety car is out. Aata. There appears to have been an issue with multiple stopped vehicles on the track. Mitenkä tuon oikealla näkyy tuo teltta? Niin mä en oikein tiedä niinku mitä se. Älä kysy. Pitää ajaa vaan raossa, koska viimeksi mä saan läpi ajon rangaistuksen tässä hommassa. Do not exceed delta pace. Hei, vittu, ehtisikö mennä varikolle nyt? Ei. Cat safety car. Että kai tämä nyt saa päästä täysillä. Mutta no mulla on joka tapauksessa, mulla on boksi tällä lapilla. Seuraavalla sitten. Aika paskahan paikkaan mulle tuli tää boksaus, kun on toi auto. Kyllä, hei, tuossa on. Go, go now. No ne, nyt. Ois pitänyt minunkin varikolla minunkin, mutta mä vähän sekoisin nappien kanssa. Ja sitten ois mennyt se sinun vittu vituuksi. Look after these tires now. We wanna finish the race on this compound. Ei se mitään.
Tää on kyllä hauska, että antaa kaikki nää safety carit tässä. Niin pitäis saada se safety auto nyt kiinni. Mulla meni ihan vituusti teille. Oho, sitten kannattaa kattua tosi lujaa noita kaikkia valikoita ja kaikkia tollasia ja keskittyä. Ei keskittyä tähän ratahan. On jo, mä aina tuskon, miten mä saan ne pois. Vittu. Tässä muuten, kun saatiin minun kilipan. No sitten nyt tulla varikolle, perkele. No. No kun ne saa minut kiinni. Kun se varikko käyttää. Paskaa. Satat mut kiinni nyt. Ja sä oot käynyt jo varikolla. Sanoinko mitään? Moi. Moro! Terve! Break-testi tehdä tässä sun. Perhanaa. Ai että! En tiedä, olisiko ne ehtinyt tehdä ne molemmat varikkojutut. En tiedä. Saanko mä ohittaa sen? Oho. Nyt kosahti. Mutta hei. Ja peli kaatu. Älä nyt valehtele. Ei. Kyllä. Kaatu. Kaatu. Näyttääkö se mulle siinä mitä, että just varikolle käänsin ja pam, meni jumiin. Näyttääkö, että mä ajaa siellä vielä? En mä tiedä, kun tota niin, tuossa näkyy mulla vain viisi ja mä oon nyt ensimmäisenä. Sitten on Verstappen, Bottas, Hamilton ja Leclerc. Katsotaan pääsekö mä joinaamaan vielä. Tää tästä vielä puuttuu. Vähän aktionia tähän kisaan. Siis monta on kierrosta tää nyt vittu ajaa täällä. En tiedä. Tää nyt on aivan naurettavaa tämä. Siis... Eihän täällä ei oo koko vitun aikana ollut edes mitään ruuhkaa. Mä en tiedä mitä vittua tää ajaa tää seitti täällä. Jake vaan nyt hiljaa. Ainakin tuli, että joinen. Katsotaan, mitä tapahtuu, missä mä, ihan sama missä, mutta... Nyt saakin sitten jumalauta vetää lujaa, no kato kaikki avan puskuriskin. Spectator mode. Eiku hei. Mä ajan tossa. Miten mä pääsen ajamaan sitä autoa? Safety car in this lap, maintain speed. Siis mä ajan tossa, mutta... Safety car in this lap. Ei jumalauta. Spectator menu. Niin? Tuossa, hei. Mitä mä saan? Take control. Ei ku... Mitä helvettiä? Tää mulle näyt... Take control. Mitähän tuo mulle sano? Off vehicle. No ne, nyt saa lähteä. Okay, clear. Tuossa, nyt. Yes, pääsin kilpailuun. Älä kysy mitä teen. En mä kerkiä nyt puhumahan, mulla on takana aivan vitusti porukkaa. Ja mun tässä pystyä jotenkin jättämähän tästä nyt, mutta... No... Mä oon 17. Tuu vastapallo! Mut mä ajan se tota auto. Olipa rilleri. Saatana. Ei vittu ja siipipaska. Thank you.
jumalauta. Sergio Perezin auto. Täytyy sanoa, että syke on tällä hetkellä varmaan joku 130. No, mulla oli. Paniikki, kun näin tämän auto ajaa radalla, mutta mä en pääse siihen autoon. Mä oon pitää kävä etusivua aikaa. Verstappenihin melkein sekunnin ero. Tää nyt meni ihan vii. Paljon mulla ei. Tunaro on jotta, niin tulisi tuo keltainen lippu. En, mä toivon, että joku muu tunaro ottis. Mä saan pehmeet renkaat tulla samaan. Saatteko näin tilanne eskaloituu aika äkkiä? Meillä oli hyvät varikko strategiat. Oli. Ei auta muuta kuin vääntää vaan täysillä. Oh, Tootsi sais sen nopeamman kierroksen ja ois minun nimissä siis yhden pisteen. Nyt se voi hyvinkin olla vielä. Mikä sun nopein kierrosaika on? 3.3.6.7.9. Aa, mulla on 3.4.8.15. Lappuaika ajaa. Vittu pakko sanoa, että nyt oli mielenkiintoinen kisa tähän asti. Vittu, nyt on DRS:ssä taas käytössä. Ei vittu, ei vittu, ei vittu. Mä pyörähdin. Ai nyt. Jyp, nyt. Hei. Putosin saatana Saintsin perähän kuudenneksi. Ei vittu. Vittu, jopa ajamisen mun kuulla. Vittu, kun mä, tiiäksä, mä lähdin rosvuomahan tuosta kanttarin ylitteen ja... Joo. Sitten tiedäkö niinku... Perkele! Mulla on 22 sekuntia seuraava, että... Ei... Ei oo. Ja sitten Saintsin perähän ja... Siipi paskas. No ei nyt vielä, pääsin sen ohitte. Nice. Sitten on Leclerc seuraavana. Kyllä tässä joku siipehen tuli jotakin ongelmaa. Joo. Ei meinaa kääntyä enää. Tääkin kävi vaan, että... Ei näin rumpujarrulla ei pysähtynyt Schumacherin perään. Saatana! Vittu mikä munaus. No. Kittis ja kulaus, he. Kunnon munaus. Tervetuloa kerhoon. Ja kun saattaa ehkä olla ykkös siellä, niin rupes vähän tapahtumaan. Aika hyvä johto oli. Se turva-auto pilas kaiken. Mä en tiedä mitä siinä tapahtui. Varikolle tuli jo peliinkin tuosta. Sitten paniikki, kun nää on itteni ajavan täällä. Vitun Norris. Nää renkaat rupii olemaan ihan helvetin selvät. Tai sit tässä on toi... Nyt vaan ajan varmistelen maalle, niin sunhan pisteet. No mä yritän. Mut siltikin mä haluan tosta Norriksesta ohittaa. Joo, mä en varmistellut, mutta mä haluan tosta vaan vielä ohi. Mutta kun mä saan DRS:ää nyt. Sitten kaakuna. Se pääsi niin saatanan kauas. Ei vitun vittu. Vielä kaksi kierrosta pitäis pystyä ajamahan tässä. Jos on vielä siipi rikki ja renkaat huonot, niin se on helppo homma. Aivan saatanan helppo homma.
Saintsi tuloa nimittäin, se tuloa ihan perseen skiinni. Voita sille maltillisesti blokata, ettei se töpsätä perään kuitenkaan. Joo, se tuloa aivan saatanolle ja se tuloa varmaan tällä suoralla ohittamme. Saiko siipi varmaan aakin? No, se sai siiven auki. Kyllä. Ei saatana, se ei päässyt kuule ohittamaan. Hyvä. Trilleri. Mutta nyt se pääsee ohi. Ei pääse. Perkele. Sekuntia on sinua jäljessä. Tämä oli silloin aluksi ihan naurettavaa ja nyt ei muuten naurata enää yhtään. Joo, kyllä nää aika kovasti pojat aijia. Ei passa kyllä yhtään munat. Ei. Onpahan ajamme kilpailun makuun. Sinne meni meidän helppo kaksoisvoitto. Niin meni. Mähän piti hakea vauhtia tuolta. Kuka vittu mun perähän yrittää ajaa? Gasly yrittää mua pökkiä satana vissiin pois tieltä. Nää on ihan sikoita 100 AI. Niin no. Maali suora viimeiselle kierrokselle. Nyt malttia. Gasly tulee ihan saatanan lujaa tässä maali suoralla. Siipi. Mutta sisäkurvi pelastaa. Satana, hyvä. Sä jou mulukku kylkehen vielä. Just. Mä vasta nyt maalisuorot. Voi vitu, Saintsi meni nyt ohitte. Ei mennyt. Vielä pääsin Sainzista saatana ohitte. Hyvä. Nyt mennään rinnakkain. Huhhuh. Hei, painetaan overtake-buttonia. Ei mulla oo, en mä tiedä mikä se on. Hyvä. Se on vähän sellainen pienimuotoinen ongelma, kun mä en oikein näitä nappuloita tiedä, kun nää ei oo oikein tallentunut tänne. Ai niin, eikö se vähän röyläsin kanssa? Jumalauta, nää renkaat on selvät. Tuossa tiedäksä tuon toisen DRS-alueen, sen pitkän suoran. Joo. Ja sen jälkeen tulee se aika jyrkkä mutka. Niin mä joudun nakkaamaan kakkosen siinä silmähän. Okei. Okay. On niin hajalla nuo renkahat. No kato kuka voitte. Oliko ihme? Ei. Nää melkein tunaro. Eikö sä mitään väliä, kun me 18 vai 19? Ei pysähtynyt ennen. Hoho! Hyi saatana! Oliko kilipailu? Oli! Oli kyllä jumalauta, nyt oli kilipailu. Hitto, no vittu mitä peliä pelannut näin tosissaan niin pitkään aikaan. Katsotaan saanko minä... Se saa nyt täyvät... Eikö monenneksi etuit? Kuudenneksi. Joo. Toivottavasti mulla on se noppen kiersoaika, niin sais se yhden pisteen. Vähän ees helpottais mieltä. Ja se oli maalilinja siinä. Mut se oli kyllä jäänne kun peli kippus. Joo, mitä varten se tekee niin? En minä tiedä. Sitten vielä se, että onneksi pääsin. No yllätys. Ihme! En olisi uskonut. Ei. En tiedä mitenkä me... Se on aika monen mutkan kautta pääs ajamaan. Ei ollut silleen loogisesti paina tästä, että pääset ajamaan. Ei. Pitäis ollakin tosiaan, kun hirmu paniikki on perhana kilipailun jatkuja. I really feel the track. Joo, ei jaksa kuunnella. Ei jaksa. Ei jaksa. Eikö tuota ne oo jo nähty televisiossa tuota paskaa tarpeeksi. Tuon naama ei jaksa kahtoa. Hyvä. Katsotaanpas. Missä se oli? Tier 5.
Joo, tier vitoselle nousi. Okei, okay. Mitä sitä hyötyy? En mä tiedä. Myyntiarvo kasvaa. Niin, varmahan se on jotain semmoista. Mutta nyt oli pakkasa, nyt oli rilleri. Nyt oli hyvä kisa, saatana. Oli. Tää oli oikeesti hyvä. Eikö oli ihan niinku ajamisen makuu? Oli. Tuli oikeasti lämmin. Vittu, tiedätkö sä, peli ei pätki yhtään, really, mutta sitten kun pääsee näihin välivideoihin, niin jumalauta pätkii. Elä. Joo, siis ihan järkyttävä, siis toi, niinku, toi nauhoitussuutu, niin kaikki tulee myöhässä. Ja... Well, that's everything. Okay. En tiedä mikä helvetti siinä on, kummallinen. Kato ottaa. Minä oon ykkös tässä lavillekin. Driver Acclimin pääsi kakkoselle. Mut saatiin kuitenkin, päästiin edes pisteille, hei. No sinä pääsit, mutta jos on pitää katsoa, saanko mä sen yhden pisteen vai en. Niin ja sitten se, että saiko sinä talli montako pistettä. No sen sinun pistet ainakin. Niin. Mistäs myö... A department has some good news to share. They've just finished working on the facility upgrade. The details are available in your inbox. Standing. Mitä details? Ei, nolla pistettä. En saanut aika ajoa. Perkeli. Ai et saanut. Oota, siis on resultti. Mä sain 8 pistettä. Joo. Eiku 6. Eiku 8 kyllä. 8 pistettä. Ja sitten... No joo. Katsotaanpa kehitysjuttuja, olisiko täällä mitään meille. Olisiko mitään hyvää RD-juttua? Hitto, ei saa takasiipeä vielä. Vaihelaatikko saatais, olisi alessa. Pitäisikö se ottaa? Että sais tota niin lattiaa uutta. Ei riitä rahuli. Niin vittu, ei meillä ole rahaa niin paljon. Vai odotetaanko me, että ajetaan se vähän jotta, niin se aakii sitten tuo. Niin, kato, kun eihän meillä ole rahaa mihinkään. Täällä on niinku Rearving Endplatesikin, mutta se maksaa yli tonni. No, pahkeeni. Durabilla. Se vaihelaatikko, mutta niin, vaihelaatikkohan millä pelaa. No se nyt toistaiseksi pelaa, niin en mä nyt tiedä, kannattaako sitä lähteä nyt kehittämään vielä mihin. Ei, sun market value on 200 ja mun vaan edelleenkin 100. Kato vittu, niin on. Ai vittu, paskapeli. Joku käyttää koodi. Vittu se sun. Ai vittu, oli kyllä... Nyt oli jännä. Oli kyllä erittäin hyvä kilpailu. Siis vittu, se kyllä pilasi niinku sun chanssit ihan täysin se. Se kyllä siis se auto, ja sitten vielä tuli se perhana peliikaa, tuli vähän sieltä, Mutta se olisi ollut muutenkin sulla aika paskamainen, kun jos sä olisit vetänyt sen tuota, niin sulla olisi ollut siltikin niin kuin aika paska chanssi, kato, kun se olisi kuitenkin vetänyt vielä yhden täyskierroksen, niin sä olisit jäänyt oikeasti viimeiseksi. On minun olisi pitänyt siinä eessä mennä sinne varikolle ja toivoa, että ne ehtii sulle tehdä sen varikkojutun. Sun olisi pitänyt tulla samalla kierroksella varikolle kuin minä. Niin, siinä olisi pitänyt keulalta mennä. Niin. Mutta minä maitoin. Niin.